No sano. Mä juon tuttipullosta kaljaa. Eppä juo. Ethän juo. Hää? Mä sanoin vaan ne leikistä. Sanoit leikistä. Koska sä lopetat tuttipullon juomisen? Mä lopetan vasta aikuisena. Koska sä oot aikuinen? 100 vuoden päästä. Sä oot silloin jo kuollut. Mistä sä sen tiedät? No koska ihmiset ei enää elä 100-vuotiaaksi. Mä elän vaikka 1,000,000. Maapallo on tuhoutunut silloin. Miksi? Ei ihmiset elä niin kauan. Ei maapallo voi tuhoutua. Kyllä se voi. Miten? En mä tiedä. Maailmanloppu tulo. No niin, se sit.